Hiton vastavalo, nyt kois vastavalosuoja. Mua häiritsee toi. Morjesta vaan, hyvä katselija uuden videon pariin. Tällä kertaa luvassa jotain hieman erilaista. Tehdään vähän uutta aluevaltausta, eli minä söin viimeiset 30 päivää pelkkää lihaa ja lihatuotteita, eläintuotteita, eli join myöskin maitoa ja söin hieman juustoa. Ja tällä videolla minä tulen nyt kertomaan, mitä tämä aiheutti, miltä mun kehossa nyt tuntuu, tekisinkö uudestaan ja miten tästä eteenpäin. Koitan pitää tämän tiiviinä ja tarkoitus olisi tehdä myös sitten toinen seurausvideo, jatko-osa tälle ja siinä sitten käsitellä vaikkapa juuri sinun kysymyksiä tai kommentteja, mitä voisit kirjoitella tuohon alle, jos sellaisia herää. Mutta pidemmittä puheitta, mennään itse asiaan. Hieman pohjustusta. Mä oon koko ikäni oikeasti ihan rehellisesti sanottuna kamppailut terveysjuttujen parissa. Nimenomaan tosi paljon painon kanssa ja sitten myöskin ihan fyysisten ja henkisten ongelmien kanssa. Mulla on ollut ihan hirveästi väsymystä. Mun energiatasot on aina vaihdellut tosi rajusti. Mä oon ollut aina nälkäisenä tosi väsynyt. Sitten kun mä oon syönyt, mä oon ollut vielä väsyneempi. Mä oon käytännössä sammunut ihan kokonaan, ihan kun mä oon lyöty jollain lekalla päähän. Tää on ollut aina ihan päivittäinen juttu ja mä oon vaan aina ajatellut, että tää on varmastikin mulle joku luontainen asia ja mä oon tällainen ja sille ei mitään voi tehdä. Tää on ollut jotenkin mun tapa elää niin koko mun elämän ja mulla on ollut kaikenlaista ahdistusta ja masennusta ja ihan kaikkea mahdollista, mitä ikinä voitkaan kuvitella. Sitten mulla on fyysisiä ongelmia ollut, esimerkiksi astmaa, iho-ongelmat, atooppinen ihottuma, sitten onko se nyt ekseema, sellainen kiva ihotauti, vähän niinku ton näköinen. No, se nyt ei oikein näy, mutta ei hirveän pahana, mutta käsissä kuitenkin tommonen oikein ikävä systeemi, mikä aiheuttaa tuollaisia vähän niin kuin näppylöitä. Ja sitten aknea ja kaikkea tällaista kuivaa ihoa. Ja allergioita hirveästi, uniongelmia. Se on niin kuin vähän semmonen, että sinä nimeät sen, niin minä nostan käden pystyyn. Ja mä oon jotenkin ajatellut, että nämä on varmasti semmoisia asioita, että näiden kanssa täytyy vaan oppia elämään. Ei niistä parannuta, ne on tavallaan osa minua. Ja mä en esimerkiksi koskaan, mä aina tuun olemaan vähän semmoinen turvonnut ja kaikkea tällaista. Mä en koskaan ajatellut, että niillä oikeasti voisi mitään tehdä. No, mä ihan sattumalta tuossa ennen vuodenvaihetta 2018 loppupuoliskolla törmäsin YouTubessa tämmöiseen otsikkoon kuin Carnivore Diet. Ja sit mä muistan, että se mun reaktio oli semmoinen, että mua nauratti ihan sikana. Tai en tiedä naurattiinko mä kirjaimellisesti, mutta siis sisäisesti nauroin ja ajattelin, että tää on taas joku läppä. Että tää on taas joku tällainen yksi tämmöisistä hullutuksista. Ja sitten mä kuitenkin katsoin sen video ja mikä muuhun vetosi siinä oli se, että siinä oli joku pitkäaikainen vegaani, joka selitti, että hän on nyt syönyt pelkkää lihaa 30 päivää ja tyyliin sanoi, että tämä on niinku parannus syöpään, että kaikki entiset ongelmat on kadonnut. Ja sitten mä katsoin niitä kommentteja siinä videolla ja siellä oli satoja kommentteja ja kaikilla oli samantyyppinen elämäntarina ja tarina muutenkin kuin mulla. Lukuun ottamatta sitä, että meikäläinen ei ole koskaan ollut vegaani, eli mulla ei ole siihen mitään kosketuspohjaa. Mutta kaikki tosiaan luettelivat siellä kaikki nämä mun edellä mainitut ongelmat, tämmöiset sairaudet ja muut terveysongelmat, ja kaikki lähtökohtaisesti oli löytänyt ratkaisun näihin ongelmiin, käytännössä ihmeparantumisen sillä, että he olivat jättäneet kaiken muun syömisen ja alkaneet syömään pelkästään vaan lihatuotteita. Ja mun mielestä tämä oli aivan järjetön juttu. Mun reaktio oli siihen se, että tämä on aivan naurettavaa, eihän tässä ole mitään järkeä, tämä ei niinku pohjaudu mihinkään, mitä mulle ainakin on opetettu koko mun ikäni kouluissa ja joka paikassa kotona ja näin. Että tavallaan mulle aina nimenomaan sanottu, että liha on ihan hirveän epäterveellistä, punaista lihaa tulee välttää. Sä saat kaiken tarvittavan muista aineista ja hirveästi pitäisi syödä kasviksia. Kaikkea tällaista. Tiedätte sen tarinan. Mutta mitä enemmän mä sitten kiinnostuin tästä ja tutkin asiaa, kattelin näitä videoita lisää, luin kommentteja, luin artikkeleita. Mua alkoi yhä enemmän koko ajan vaan houkuttelemaan tämän testaaminen, koska mä ajattelin, että eihän tää nyt voi pitää paikkaansa ja en mä nyt varmaan kuole, jos mä 30 päivää syön pelkkää lihaa. Et ei se nyt varmastikaan tästä ainakaan huonommaksi mun terveyttä vie, koska hirveän korkea ei ollut se lähtötaso.
sitten tammikuun alussa mä päätin ryhtyä tuumasta toimeen. Pikkasen mä sitä epäröin, mutta sitten mä kuitenkin olin, että ei hitto, että en mä nyt oo. Mä oon muutenkin jo vähentänyt hiilihydraatteja tosi paljon, että se on varmasti mulle suht helppo siirtymä. Ainoa ongelma, mitä mä siinä pohdin, oli se, että riittääkö mun raha, koska liha on kallista. Erityisesti liha, jota tämän tyyppisessä ruokavaliossa tulisi syödä. Eli semmoinen rasvainen hyvä liha, ei pelkästään joku ulkofile tai sitten joku kuiva possunliha, vaan täytyy nimenomaan saada niitä rasvaisia pihvejä. Kalenteri esiin tästä näppärästi. Mulla on muutamat muistiinpanot täällä tämän kuukauden ajalta. Ensimmäinen on 3 vai 4 päivää aloituksesta. Turvotus naamassa laskenut. Vatsa alkoi yöllä vaivaamaan, oksettaa. Mä uskon, että tässä on tosiaan kyse siitä, että mitä mä sitä sitten tuolloin selvittelin. Että kun sä lopetat kokonaan hiilareiden syömisen ja tulee tää niin sanottu ketoosisysteemi, mistä mä en hirveästi tiedä tässä kohtaa näistä kaikista terveellisistä tai näistä tieteellisistä faktoista, joten mä linkkaan tuohon alle paljon matskua, johon te voitte tutustua, josta te löydätte sitten muuta tarkempaa tietoa. Mutta joka tapauksessa siis sun keho saa eräänlaiset vierotusoireet, kun kaikki sun solut, kaikki uusiutuu ja muuttuu, sun ruoansulatus, bakteerikanta, kaikki muuttuu, jolloin sä saatat saada esimerkiksi flunssan oireet ja pahimmillaan nämä tämmöiset vierotusoireet tavallaan on ilmeisesti yhtä pahoja kuin jollain huumeen riippuvaisilla esimerkiksi, kun he käyvät vierotushoitoa ja näin. Eli mulla oli vähän tämän tyyppistä ja tosiaan se vatsa sitten, siinä oli pieniä ongelmia. Vatsalla sopeutui siihen muutamat ekat päivät, ehkä eka viikko. Seuraavana päivänä taas kirjoittanut yöllä kovia vatsavaivoja ja ruoansulatus ei toimi. Päätä jomottaa, se oli yksi, mulla oli hirveän kova päänsärky öisin nimenomaan. Ja sitten tuli just flunssan oireita itsellenikin tosi kovasti ihan tavallaan tyhjästä, että niille ei niinku ollut mitään järkevää selitystä. Mut siihen itse asiassa loppuu mun muistiinpanot. Mä en oo kirjoittanut tänne mitään muuta sitten enää, eli sen ekan viikon jälkeen kaikki alkoikin rullaamaan oikein hyvin. Mä yhtäkkiä huomasin, että mä oon löytänyt ihan hirveästi lisää energiaa. Multa katosi ihan kokonaan kaikki sellaiset energiatasojen vaihtelut, kun ennen tosiaan kun mä söin, niin sit mä sammuin ihan kokonaan. Vaikka mä söin ihan tavallista ruokaa, ihan tavallista kotiruokaa, mutta se oli hyvin hiilaripitoista silti. Ja mä uskonkin, että se on tavallaan se syypää niihin energiatasojen heittelyihin. Sillä tavalla, mitä esimerkiksi mä ennen on aina pyrkinyt, että syödään 4 lämmintä ateriaa päivässä tai 3-4 lämmintä ateriaa päivässä. Ja sitten kun mä huomasin, että jos mä nyt en saa sitä jostain syystä pysty syömään jotain niistä aterioista, mä missaan jonkun tai joku viivästyy, niin mulla tulee semmoinen tappava nälkä. Semmoinen aivan jäätävä nälkä. Se tulee välittömästi ja se lamaannuttaa mut ihan täysin. Sitten mun tulee väsymys, sitten kun mä saan sitä ruokaa, niin sit vaan niin kuin lamput sammuu. Ihan hirveä olo. Ja nyt tosiaan kun mä söin pelkkää lihaa, mä en mitenkään suunnitellut sitä, että kuinka paljon mä tulisin syömään tai milloin mä tulisin syömään, minä kellonaikoina, kuinka monta kertaa päivässä. En mitään tällaista. Ja ekat pari viikkoa mä taisin syödä sillä 2-3 kertaa päivässä. Mutta sitten nyt nämä pari vikaa viikkoa, viikko 2, mitä se nyt menikään, en ottanut päiviä talteen. Mä oon käytännössä syönyt kokonaan sillä tavalla, että mä syön vain 1 kerran päivässä. Ja yleensä se on sijoittunut tonne 7:00 ehkä se syöminen, ja mä syön silloin 600-700 grammaa entrecôte, naudan pihviä, semmoista rasvasta lihaa. Siellä on pari kiloa entrecôtetta, siellä on luomumaitoa, no okei, on siinä vähän kokistakin. Tota kastiketta en oo käyttänyt, se on vanha kastike. Siellä on voita. Tän näköinen on meikäläisen jääkaappi ollut niin kuin viimeisen kuukauden ajan. Nää on ollut tässä lämpimässä tai huoneen lämmössä nyt koko päivän käytännössä. Mä otin nää pakkasesta tosi aikaisin aamulla, ne on nyt hyvin sulanut. Siinä on ihan pikkasen mustapippuria ja sitten on tätä Himalajan suolaa. Seuraavaksi mä pistän tuosta valurautapannun tulille. Sitten kun pannu on kuuma, se on itse asiassa jo voideltukin voilla sopivasti, mutta sitten kun pannu on kuuma, niin heitän nämä siihen ja ihan nopeasti vaan paistan. Jotkut vetää nää raakana. Mä tykkään kyllä syödä ihan paistettuna, mutta se on ihan nopea. Muutama minuutti ja ne on sitten syötävää. Tässä on itse asiassa joku 600-700 grammaa varmaan lihaa, että ihan tämmönen kiva annos. Onko siinä 3 vai 4 pihviä? Tämmöisen setin mä oon joka päivä niin vetänyt. Ja sit aamulla mä oon joskus syönyt vähän juustoa ja pekonia ja juonut maitoa. Et se on ollut ehkä se perus semmonen, jos mä oon halunnut vähän niin kuin välipalaa
on ollut pieni nälkä tai vähän semmoinen, että nyt voisi vähän jotain napata, niin sit mä oon ottanut vähän juustoa tai sit juonut täysmaitoa. Et mä oon ruvennut juomaan luomu täysmaitoa, joka on muuten ihan äärimmäisen hyvä. Se on just semmonen, mitä mulle on koko elämäni varoiteltu, että sitä ei todellakaan saa juoda, että juo aina rasvatonta maitoa. Mutta en mä tiedä, täysmaidolle iso peukku. Mä en koskaan ennen ole juonut edes luomumaitoa, mutta mä vaan ajattelin, että ei hitto, koitetaan, mikäs siinä. Mutta joo, mä oon siis syönyt käytännössä lähes kokonaan sitä entrecoteeta, koska Suomesta ei oikein löydy mitään muuta sillä tavalla, mitä esimerkiksi jenkkiläiset käyttää. Että ne syö hirveästi tuota rib-eye steakkiä, jota mä en mistään ole onnistunut löytämään. Ja muutenkin hirveän huono lihavalikoima on esimerkiksi täällä, missä mä asun, tämmönen pikkukunta tai kaupunki, mikä hyvänsä, niin ei täältä saa semmoista rasvasta lihaa. Ja tässä on se riski, että jos sä syöt liian semmoista tymäkkää proteiinipitoista lihaa, niin sit sä saat jonkunnäköisen proteiinimyrkytyksen tai jotain, ja siihen on sitten taas, se on sitten oma juttuunsa. Jonka takia just suositellaan sitä, että lisättäisiin sit rasvaa ja syötäisiin paljon esimerkiksi rasvasta kalaa, se on yksi porsas tai tämmöistä. Mä myöskin söin lohta tuossa yhdessä kohtaa ja sitten on syönyt porsasta jonkun verran, mutta 90% on syönyt nimenomaan tota naudaa ja sitä onnistuin löytämään hyvistä tarjouksista sillä tavalla, että se hinta oli noin 15 € kilo ja mä hamstrasin sitä aika paljon ja siitä kilosta mä oon syönyt, tai se on semmoinen reilu kilon könttiä ollut, niin mä oon syönyt siitä niin kuin 2 päivää yleensä. Mä en todellakaan suunnitellut syöväni niin kuin vaan yhdesti päivässä. Se ei mitenkään ollut mikään, että hei, nyt on joku tämmöinen trendi, että syödään vaan yhdesti päivässä, vaan se vaan meni sillä tavalla. Mä huomasin, että mulla tulee vaan kerran päivässä sellainen niin kuin nälkä, että mun tekee mieli syödä. Ja sit mä söin niin paljon, että mä oon täynnä. Mä en tiedä yhtään, kuinka paljon mä oon syönyt kaloreita, ei mitään haju. En ole laskenut, eikä sitä pystykään laskemaan, koska ei noista lihoista tiedä. Että vaikka on niin kuin ollut saman brändin lihaa, samaa lihaa, samankokoiset köntit ja näin, niin niissä on aina eri määrä rasvaa, niin sitä ei voi tietää. Mutta sillä ei periaatteessa tässä näyttäisi olla mitään väliä sillä kalorimäärällä, koska se syöt vaan sen verran, että susta tulee kylläinen. Sun ei tarvitse mitenkään pitää itseäsi nälässä tai mitään, en mäkään niin tehnyt. Toki silleen mä nytkin tunnen, että mulla on semmonen pieni nälkä, mutta se ei ole mikään semmonen tappava nälkä. Se ei aiheuta mulle mitään väsymystä. Mulla on oikeasti ihan loistava energia ja kaikin puolin hyvä olo. Mun jotenkin mieli on paljon kirkkaampi. Mutta jotenkin tosi positiiviset fiilikset itsellä ainakin on tämän 30 päivän jälkeen. Tarkoitus oli tämän vetää vaan se 30 päivää ja sit siitä joko palata vanhaan tavalliseen ruokavalioon, kotiruokaan tämmöiseen, tai sitten pikkuhiljaa ruveta 30 päivän jälkeen lisäämään kasvista ja muuta tämmöistä, mutta kuitenkin vältellä niitä hiilareita. Ja tällä hetkellä mulla on ehkä semmoinen olo, että mä taidan vielä jatkaa pelkällä lihalla, koska mennään siihen, että miten tämä on tosiaan meikäläisessä vaikuttanut. Iho-ongelmat ei ole oikeastaan parantunut ollenkaan. Mulla on edelleen tätä näin täällä näin kämmenissä ja kuiva iho ja mulla on selkä ihan täynnä punaisia näppylöitä. Se ei ole ollenkaan muuttunut se tilanne. Ehkä mulla on niinku pikkusen semmonen kimmosampi iho, sanotaan näin, niin kuin kasvoissa ja kasvoista muutenkin on vähentynyt kaikki punaisuus ja semmonen. Kyllä siinä niinku ehkä pientä parantumista on ollut, mutta saattaa olla se, että mä oon esimerkiksi jotenkin yliherkkä myöskin maitotuotteille. Et sitä ei voi tietää, että sitä täytyisi varmaan koittaa niin, että ottaisi viikoksi pariksi kaikki maitotuotteet pois. Mutta jotenkin mulla on vaan ollut niin hyvä olo tällä ruokavaliolla nyt tämän kuukauden, että mun tekisi mieli jatkaa vielä toinen kuukausi, mutta nimenomaan ehkä tehdä sitten se muutos siinä, että lisätä tähän liikunta, koska nyt tämän kuukauden aikana mä en ole liikkunut ollenkaan. En ollenkaan. En ole käynyt kertaakaan salilla, en ole käynyt kertaakaan juoksulenkillä, en ole tehnyt mitään muuta kuin käynyt pilkillä välillä kävelyllä, mutta siis tosi kevyesti, ihan naurettavan kevyttä liikuntaa ja naurettavan vähän. Ja siitä huolimatta mä oon tosiaan laihtunut nyt 5 kiloa tämän kuukauden aikana. Eli kun mä aloitin tämän tammikuun alussa, niin mä painoin 109 kiloa. Ja nyt just ennen tätä videontekoa mä punnitsin, niin mä painoin 104 kiloa. Ja siitä on ihan valtava osa nestettä, mutta varmasti myös rasvaa, koska tosiaan tässä niin kuin ketogeenisessä ruokavaliossa nimenomaan sä poltat rasvaa tosi hyvin. Se alkupuolisko oli hauska ekat viikko 2, lähinnä se eka viikko, kun mä siirryin tähän, niin mä en saanut nukuttua sen takia, koska mä ramppasin varmaan tunnin 2 välein
vessassa tyhjentämässä niin kuin virtsarakkoa. Et sitä tuli sitä kamaa yöaikaan, en tiedä miksi mä en illalla ollut edes juonut mitenkään erityisen paljon. Mutta siis sitä tuli vaan sitä tavaraa sieltä. Ja mä uskon, että se on just sitä tavallaan osa sitä, miksi se turvotus sit laski tosi äkkiä. Että se on niinku sitä nestettä, mitä sun keho on täynnä. Voisinko suositella tällaista muille? Kyllä mä voisin. Tämän oman kokemukseni perusteella ja sen perusteella, miten muut sanoo internetin ihmeellisessä maailmassa. Pitkäaikaisena ruokavaliona en tiedä, mitä se tekee verisuonille, sydämelle, tällaiselle. Mutta tässä on nimenomaan pointtina se, että pitäisi yrittää välttää prosessoitua lihaa, eli syödään mahdollisimman luomua ja kaikkea tällaista. Mulla nyt toki ei ole ollut varaa ostaa jotain luomu, antibioottivapaa, mitä hyvänsä lihaa, mutta se on se kaikista paras juttu, koska silloin sä nimenomaan vierotut sit kaikesta muusta ja kaikesta roskasta tavallaan, mitä sä vedät. Ja mun mielestä tämän etuja on nimenomaan ollut, ei niinkään se, että liha olisi joku ihme parannuskeino kaikkeen, mutta se, että sä eliminoit sillä pelkällä lihansyönnillä kaiken muun, koska jokaisella varmasti on semmosia ruoka-aineita niiden ruokavaliossa, mitkä aiheuttaa ongelmia sussa, mutta sä et tiedosta sitä, koska sä oot vetänyt niitä koko elämässä. Niin kuten mullakin, mä olin jotenkin niin, että no mä vaan oon tällainen. Mutta sitten kun mä jätin kaikki pois, okei, mä myönnän, mä oon juonut kokista zeroa, pikkasen. Mä en kyennyt siihen. Mutta kuitenkin kaikki muut, kaikki napostelut, kaikki herkut, kaikki hiilarit, pullat, pizzat, kebabit, jopa kaikki vihannekset, salaatit, mehut, hedelmät, ihan kaikki. Niin jotenkin mun mieli kirkastui tosi paljon. Eli se on mun mielestä aika selvää, että siellä on jotain, mikä aiheuttaa ongelmia mun sisällä. Ja mä en tiedä mikä se on tällä hetkellä. Mä en tiedä mitä aineita ne on, mutta se täytyy selvittää. Täytyy pikkuhiljaa alkaa testaamaan. Lisätä aina joku ruoka-aine, sitten jatkaa viikko 2. Ja sitten katsoo, että okei, mitään ei tapahtunut. Otetaan joku muu tähän mukaan. Tälleen näin. Tällä tavalla mä ainakin aion tästä eteenpäin mennä, koska mä haluaisin löytää semmoisen ruokavalion itselleni, josta mä nautin, josta mä tykkään, että mä tykkään siitä mausta, mä tykkään siitä ruuasta, mulla on varaa syödä sitä, ostaa sitä. Ja sit se myöskin pitää mut kunnossa, että mulla on hyvä olo, mun paino ei heittele, mä en turpoo. Se on oikeasti se vihoviimeinen juttu, mitä mä enää ikinä haluan, on se hirveä semmonen turvotus. Se on ihan karsea. Hirveä olo. Hirveä jotenkin huono itsetunto tulee siitä, kun sä katot itse peilistä ja on silleen, että mä näytän ihan läskiltä, vaikka todellisuudessa se ei edes ole rasvaa tai läskiä, mikä sen aiheuttaa, se on vaan nestettä. Että joo, kinkkinen juttu, mutta pitkäaikaisena ruokavaliona en pysty tästä näin suoralta kädeltä vaan julistaa, että tää on se ratkaisu kaikkeen, tää parantaa syövän. Koska tästähän ei löydy minkäännäköistä tutkittua tieteellistä tulosta pitkällä aikavälillä. Mutta se on tutkittu, että lyhyellä aikavälillä tämä ehdottomasti voi kyllä antaa isojakin hyviä positiivisia terveysvaikutuksia. Mä en itse ottanut mitään veriarvoja enkä muita ennen enkä jälkeen tätä testiä, mutta tällaisia videoita löytyy paljon, erityisesti amerikkalaisia, jotka on näin tehnyt. Mä yritän tuohon alle linkkailla niitä, niin käykää tutustumaan niihin. Ja mikä mua nimenomaan jotenkin kiehtoo tosi paljon, edelleen kiehtoo tässä koko systeemissä, tässä Carnivore Diet-ilmiössä, mikä on suht uusi. Mun mielestä tämä on tullut vähän niin kuin viime vuonna ja tosi puskista, yhtäkkiä tosi isona ilmiönä. En tiedä, onko se Suomeen juurikaan tullut. Mä en ainakaan itse hirveästi löytänyt mitään suomenkielistä tietoa. Mutta mua kiehtoo tosi paljon se, että tää on nimenomaan vegaanien juttu. Entiset vegaanit liputtaa tätä ihan sikana. Sillä, että wow, tää on maailman paras juttu, näin se on, pitää syödä vaan lihaa. Mitä hittoa oikeasti? Eli mä en tosiaan tehnyt tätä kokeilua mistään painonpudotussyistä, vaan ihan vaan puhtaasta mielenkiinnosta, että halusin tietää, valehteleeko nämä saakelin vegaanit vai ei, vai mistä tässä on kyse. Ja mun mielestä se on uskomatonta. Tästä oikeasti löytyy tosi vähän negatiivista tietoa. Kaikki, jotka on kokeillut tätä, tai en tiedä kaikki, mutta suurin osa, ehdottomasti suurin osa, jotka tätä on kokeillut, raportoi tosi positiivisia terveysvaikutuksia. Ja tosiaan paljon jäi nyt meikäläiseltä asioita käsittelemättä, mutta jos sulla on kysymyksiä, varmasti on, pistä alle kommenttia. Mä teen seuraavan videon sitten jossain kohtaa ja käsittelen ehkä vähän laajemmin ja koitan vastailla teidän kysymyksiin sitten siinä videolla. Eli mä pyrin olemaan vastaamatta niihin nyt tuossa kommenteissa. Eli älkää ihmetelkö, jos sen sinne tuttuun tapaan vastaile. Mutta kiitoksia katselemisesta. Nähdään seuraavien videoiden parissa. Pistä kanavaa tilaukseen, jos se ei ole vielä tilauksessa. Paina peukkuja ylös, jos et ole jo painanut. Eikä mulla muuta.
Se on moro.